Go, Bruno. Senkin vitu hyvin. Hyvä, hyvä, stop! Liikkeellä, liikkeellä! Just noin, just noin. Etukäsi ja takajalka herkkää. Puolet mennyt. Puolet. Hyvä, Bruno! Kädet ylös. Hyvä. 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 Ylös se potti. Bruno, voit nostaa päähän. Voit nostaa sen jalan päähän. Sieltä! Silloin kun se tulee päin. Hyvä, vielä tulee eteenpäin. Minuutti jäljellä. Hyvä. Se alaput toimii vitu hyvin. Minuutti jäljellä, Adrian. Ja voit koittaa vähän sen oi! Voit koittaa sen polven allekin, se on senkin. Just sinne! Just sinne, polven allekin menee vitun kivasti. Varsinkin kun se vasen jalka tulee eteen. Hyvä! Just noin! Ja sit voit taas antaa vähän sinne alakertaan, okei? Okay? Jättä vähän ylös sinne alakertaan vähän. Just sinne! Just sinne! Ei tykkää yhtään! Erä loppuu kohta. Noin. Tari osumaan vielä. Hyvä! Kättä vähän ylhään, kättä ylhään! Ota sieltä alhaan! Vahvasti! Ota sieltä alhaan se yksi piste vielä! Se yksi alapotkupinna vielä! Yes. Sieltä! Ja uudestaan! Kerta vielä! Kerta on hyvä! Ja kerta osuma alakertaa! Just sinne! Näin! Liiku! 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 Hyvä Bruno! Hyvä! Ja Bruno! Kiva aloitus siihen. Kato sinne kaupan korkeuteen vasta takajalkaa tänne. Kroppaa. Takajalkaa kroppaa. On kiva. No kyllä rohkeasti vaan aloita sinne. Oi! Hyvä. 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 Hyvä.
se painin. Nyt on se painin paikka, Bruno. Rohkeasti vaan, sä osaat sen. Syyninen smaikkapuotin tuon. Hyvä! Hyvä! Sä osaat meidän jalkoihin! Meidän jalkoihin! Hyvä! Paini, paini! Oi! Oma pää puu! Tästä! Kättä ylhäällä, kättä ylhäällä! Ei oo mitään hätää. Täytä kästä! Hyvä! Hyvä, Adrian! Pani, ei oo. Bruno, ei oo mitään hätiä! Täytä sitä alapotkuu! Täytä sitä alapotkuu vaan! Miina, siitä tiekasin. Minuutti mennyt. Kädet ylös, kun sä menet lähelle. Hyvä, just noin. Ei tarvitse tapella. Liiku sivuttain, Vaihtele suuntaan, liiku sivuttain. Kädet ylhäällä, liiku sivuttain. Hyvä. Kädet ylhäällä, sit valmiin painiin. Sit valmiin painiin, kun lähdetään sotiin. Se keskittyy mun nyt vaan päähän. Ne jalat siellä. Nyt se yksi kaato! Näytä se yksi kaato! Siinä! Näin! Näin! Hyvä! Hyvin hankui! Hyvä liik... Oi! Ja sitä! Jatka noihin! Nyt valmiin sen jalkoihin! Hyvä! Valmiin kaataa, Bruno! Valmiin kaataa! Sä osaat sen kyllä, kun luotat siihen vaan! Vaan painet niitä vähän. Niinku vaan. Heitä vähän. Pistä jotain sinne ilmakehään. Hyvä. Oma paketti kasaan. Kättä ylös, Bruno. Jaksaa pitää siellä ylhäällä ne kädet. Hyvä. Vielä ylös. Kättä ylös, Bruno, noissa. Kättä ylös, anna lyödä käsille vaan. Ei... Kädet ylös. Hyvä, sit valmiin. Kädet ylös. Kättä ylhäällä, Bruno, oi! Hyvä osuma! Jatka sinne jalkoihin vaikka! Heittele vähän, niin se ei voi tulla sieltä ilmassa. Yes. Vähän jotain etukättä sinne ilmakehään, just noin! Uutta! Vähän sinne kättä ilmaa! Hyvä! Ja sit jatka vähän, kevyellä painilla, jotta lähtee röyhkeästi! Jatka, hyvä! Vitun hyvä, Bruno! Hyvä! Hyvä, Bruno. Hyvä, Bruno. Hyvä, Adrian. Takajalka sinne kroppaan, kun se tulee eteenpäin. Sinne kroppaan vastaan. Just sinne! No, ja nyt se tulee tuossa varmaan vähän röyhkeämmin pian. Nyt valmiin vaan, paketin kaa valmiin. Jalka sinne roppaan vaan, ei se tuu sieltä läpi, kun vedät sinne roppaan vaan. Hyvä, anna rankkuun mä vaan sinne jalalla. Älä epäröinti, vedä. Paino liipasinta vaan. Sinne kroppaan oikealla. Sinne. Hyvä, ja sitten taas kädet ylhäällä, kun se tulee. Noin just. Hyvä. Pysy aisoisin, vahval takajalka. Nyt vaan röyhkeä se takajalka välillä, ja sitten sen jälkeen oma paketti kasassa. Hyvä. Anna vaan sitä oikeat jalkaa just sinne. Voit vähän aloittaa etukäteen. Vähän etukäteen alle, ei ole pakko osua sille. Kunnat. Sen mennään.
Hyvä. Bruno. Takajalka taas sinne roppaan. Takajalka sinne roppaan. Hands up. Hands up. Yes. Hands up. Hop. Hyvä. Yes. Hyvä. Yes. Vedä vaan Bruno sen takajalka. Rohkeasti vaan. Hyvä Bruno. Hienosti. Kättä ylös. Hyvä. Liikut vaan. Liikut vaan. Hyvä. Vitun hyvä Bruno! Ihanosti! Huolet menne! Takajalka kroppaa. Vedä sinne kroppaa takajalka. Vedä! Bruno, takajalka vartalo! Noin! Yks kaata sinne takajalka. Bruno, kaada! Jaloista alas! Jaloista alas! Hyvä! Rohkeasti vaan jalkoihin! Rohkeasti vaan jalkoihin! Hyvä Bruno! Sitten mountti! Jos kääntää selän, niin sitten kuristetaan pois! No niin Bruno, väkevästi siinä. Me mounttiin tai halfiin. 40 sekkaa. Mounttiin tai halfiin Bruno. Hyvä! Ja sitten posturaa ylös. Ei tarvitse pitää käsi tiukasti. Bruno, sit lyödään sitä. 40 sekkaa. Posturaa ylös. Submission. Bruno, posture ylös. Posture ylös. Toinen käsi naamalle. Toinen käsi naamalle sieltä. Posture ylös ja sit lyöt sitä. Ja sitten lyödään sitä. Ja sitten uudestaan. 10 sekkaa. Me lyödään sitä, Bruno. Posture ylös ja lyödään. Vittu! Ottelu voi.